Morjesta. Olisi taas luvassa tuuligeneraattorin videota. Tarkoitus ei ollut päivittää tuota mun 600 wattin tuuligeneraattoria, siitä on omaa videota täällä, mutta tuli niin hyvä tarjous vastaan tämmöisestä 2000 wattin Istapriisestä. On aika niinku järkyttävän kokoinen, kun vertaa tuohon toiseen. Niin oli kyllä pakko ottaa tää testi, eli tämä oli 500 €. Tämä laitos. Kasauksessa tässä ei ollut oikein mitään ihmeellistä. Et se oli vaan ihan pulttaushommia. Paitsi näitten siipien tää kärkiväli. Tämän piti mitottaa samaksi. Siitä ei kyllä ollut ohjetta, mutta se kannattaa tehdä, niin ei tuo mitään sun muita värinöitä ja semmosia, mitkä voisi tuota hajottaa sitten jossain vaiheessa. Ja pitää olla tasapainos justiin nämä. No joo, nyt sanotaan nyt vielä se homma, että tämä kiinnitys tässä oli vähän typerä. Eikä mulla aikaisemmin ollut tuommoinen laippakiinnitys, niin tässä on tämmöinen typerä putkihomma. Ja tämän koko oli joku 36,2 milliä tai jotain semmoista ihan ihmeellistä. No, mä aloitan tähän nyt sitten 38 milli putkea tai käydään tässä, niin se jää vähän väljäksi, mutta eikä se haittaa, kun se pudotaan kumminkin tuota kiinni. Niin en usko, että se haittaa kummiskaan. Mutta vaikuttaa ihan lupaavalta kyllä tämä värkki niin kuin siihen hintaan. Tosiaan mä teen ihan pakoputkesta tuonne semmosen. Tuo nyt on vielä ihan väärin tuo tanko, mutta tein tuonne pakoputkesta semmosen. Mitä nähdä edes täältä. No joo, tuonne kärkeen tommosen adapteriin. Ihan tuoli, ihan pakoputkesta. Elikkä mä prässäsin kaksi pakoputke, 10-hentistä pakoputke pätkää vaan yhteen, että sai tarpeeksi vahvuutta sille sitten. No ei pikkasen eri kokoiset ne putket. Tuo mun putki tuolla on 6 milliä vahvaa, niin siihen tuli sitten joku 4 milliä tai jotain. Tai vähän päällekin taisi olla se vahvuus sitten sille adapterille, mutta eiköhän se piisaa. Mutta joo, lähdetään tätä tonne asentelemaan seuraavaksi. No niin, ja se olisi paikallaan. On kyllä järkyttävän kokoinen, kun vertaa vanhaa. Aivan järkyttävän koko. Tää tosiaan oli 48 voltin malli, mutta mä käyn tätä 24 voltin akulla, että tää voisi toimia vähän paremmin tuossa niin kuin heikolla tuulella. Ehkä, en tiedä. 25 kiloa. Tämän just ja just sai vielä yksi asennettua, että alkaa olla aika raskas. Ja tässä tosiaan näkyy tää kiinnitys. Tää oli mun mielestä tosi typerä. Eikä tuo meni niinku putken sisään tämä. Se tappi siinä. Ja kahdella pultilla vaan kylestä kiinni. Sitten nää tuli tää pyrstö. Tai peräsin, miten ne ajatteleekaan. Tää tuli ihan pulteilla vaan kiinni. Tuossa on tommonen alumiiniputki tuossa välillä. Tuonne tuli joku tommonen metallinen palanenkin. Varmaan ettei tää alumiini mene lyttyyn tosta. Sitten nää siivet täältä tuli kiinni. Aina kolmella pultilla. Tolla lailla ja tuohon keskeen tuli se yksi mutteri. Ja tuo kupu oli sitten kans pultilla kiinni tossa. No joo, tällainen värkki. Toivottavasti tää toimii nyt hyvin.
siellä se pyörii. Tuo vaatii vaan aika niinku kovaan tuulet, että tää alkaa pyörimään. Mut sitten kun tää alkaa pyörimään, tää pyörii kyllä kauan aikaa. Eli ei oo niinku ihan optimaalinen tähän mun käyttöön kyllä tämä. Mitä mä nyt kattelin, niin semmosen 6 metriä sekunnissa puuskan vaatii, että tää alkaa pyörimään. Sen jälkeen kun tää alkaa pyörimään, niin sit tää kyllä pyörii hyvinkin. Mutta se on jotenkin se, tavallaan se liikkeelle lähtö, niin se vaatii yllättävän niinku kovan tuulen. Tehdään tästä vaikka semmonen 24 tunnin testi, että minkä verran tää on tuottanut sinä aikana. Mielenkiintoista nähdä, että onko mitään eroa siihen pienempään. No niin, eli tuloksien pari. Eli tämä oli 24 tunnin testi, mistä tämä tuotti, tuo tuuligeneraattori tuotti energiaa 8 tuntia ja 31 minuuttia. Eli noin kolmasosan se siis pyöri tuolla. Eli se tässä on ongelma, että se vaatii aika paljon tuulta ennen kuin se alkaa pyörimään kunnolla. Ja tää tuli siis 210,5 wattituntia. Eli ei mitenkään älyttömän paljon. Mä olisin olettanut kyllä, että enemmän tulisi 6 metrin sekunnissa tuulessa. Eli tuulen nopeus oli kuitenkin aika hyvä, mutta tämä pysähtyi niin älyttömän usein, niin se oli se ongelma. Tässä nyt näkyy tää ongelma. Eli nyt tulee 5 metriä sekunnissa, mutta tämä ei vaan pyöri. Eli mä kokeilen tähän. Tää näkyy miten tuulee. Aika hyväkin tuuli on, niin mutta ei se vaan auta mitään. Eli mä kokeilen tähän nyt vaihtaa sen kiinalaisen sen low wind speed tuuligeneraattori siivet tohon, kun ne on varmaan paremmin muotoilut tämmöiseen tilanteeseen. Mut se on sitten eri videoaihe se. No joo, kyllähän tämä tuottaa jotakin, mutta aika heikosti. Eli se mun kiinalainen halpis tuottaa paremmin kuin tämä näin. Tää Istapriisin 2-tonninen. Eli kun tää nyt pyörii näin, nyt tulee 5 metriä sekunnissa, niin mä huomasin, että tää alkaa pyöriä noin 6 metrin sekunnissa, kun semmonen tuulenpuuska tulee. Ja sitten saa kyllä, tai niinku tuulenpuuska saa hidastua huomattavasti, niin se pyörii kumminkin senkin jälkeen vielä. Eli siinä on se, tavallaan se lähtövastus on niin suuri tässä näin jostain syystä. Mut joo, mä kokeilen vaihtaa sen toisen tuuligeneraattori, nuo siivet tohon, ja kokeilen sitä, että olisikohan se parempi sitten kumminkin tähän mun käyttöön. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!